Näin, tervetuloa mukaan Vihreän ilon webinaarisarjaan. Ja meillä on tänään sitten teemana erittäin tämmöinen toivottu ja kiinnostava aihe, josta paljon keskustellaan opiskelijoiden kesken. Nimittäin kosmetiikkapakkausten suunnittelusta. Ja me ollaan saatu vieraaksi Futupakin luova johtaja Vesa Nurminen. Ihan mahtavaa. Vesa kertoo ekologisista ja kustannustehokkaista pakkausratkaisuista ja pakkaussuunnittelusta ylipäätään. Ja sä voit kertoa itsestäsi ja mä annan estraadin sulle. Ole hyvä. Joo, kiitoksia. Eli tosiaan Nurmisen Vesku tuolta Futupakilta ja olen työskennellyt pakkaussuunnittelun parissa likimäin parisenkymmentä vuotta tässä näin. Ja tänään sitten kerron teille erilaisista pakkausmateriaaleista ja hieman läpileikkaus tuosta pakkaussuunnittelusta ja mitä siinä on hyvä ottaa huomioon ja sitten miten erilaisilla luovilla ratkaisuilla pystytään tekemään hyvinkin kustannustehokkaasti erinäisiä pakkausratkaisuja. Siinäpä se poikkileikkauksessa. Virpi voisi jakaa sen esitysmateriaalin, mitä mä laitoin. Voidaan sillä aloitella. Jaatko Virpi sen materiaali? Nyt ei taida Virpiltä. Näkyykö kellekään esitysmateriaalia? Mulle ei ainakaan näy. Ei näy. Ei näy. No eiköhän se sieltä palaile. Mä voin tuosta vaikka varastaa itseltäni ton materiaalin, niin puhutaan sen aika, kun se sieltä saa ton esitysmateriaalin jakoon. Jees, eli pääpiirteittäin noissa pakkauksissa nyt yleisesti käytetään, jos puhutaan ihan niin kuin pakkauksen tästä kuorimateriaalista, eli mihin se tuote pakataan, niin käytetään joko lasipakkausta, eli silloin jos käytetään lasista pakkausta, niin silloin se itse pakattava tuote voidaan personoida, eli siihen lasipakkaukseen voidaan helposti painattaa sit sen yrityksen brändin näköistä painopintaa, viestintää, mitä siihen sitten kulloinkin halutaan. Ja lasi nyt on hyvin sellainen ekologinen vaihtoehto ihan silläkin, että se on tänä päivänä hyvin kierrätettävä materiaali. Ja sitä lasia voidaan esimerkiksi värjätä erilaisiksi, jolloin siihen saadaan sitä personointia mukaan siihen pakkaukseen. Sitten on tietenkin niin kuin muovi on hyvin käytetty, mutta vastoin yleistä harhaluuloa, niin muovi on tosi vaikeasti kierrätettävä materiaali, eli silloin ei voi puhua niin kuin varsinaisesti ekologisesta pakkauksesta, jos halutaan käyttää muovia. Muovi tulee hyvin usein kyseeseen noisten varsinkin niin kustannusten kannalta, koska muovi on niin kuin edullista käyttää, ja siksi sitä nyt käytetään ylipäätään maailmalla hyvin monessa eri tarkoituksessa, ja se nyt on sitten luonut erinäisiä ongelmia niihin nyt sen syvemmin menemättä, mutta itse välttäisin muovista pakkausratkaisua kaikin tavoin. Sitten on tullut erinäisiä uusia innovaatioita
maailmalle. Niistä hyvä esimerkki on tällainen Sulapak, ja he on kehitellyt tällaisen niin kuin biopohjaisen, biohajoavan materiaalin, jolla voidaan korvata tällainen perinteinen muovi. Se tarkoittaa sitä, että esimerkiksi tällaisessa, niin kuin, no mä otan tästä itse mallin nyt, kun toi esityslaidit ei tule, niin tässä on tällainen perinteinen kasvorasvapurkki, tällainen lasine. Näkyykö kaikille? Näkyy. Joo, niin Sulapak on kehittänyt tästä sellaisen oman biohajoavan materiaalin. Se on aika lähelle niin kuin sellaisen muovisen tuntunen se materiaali. Mulla ei ole ihan tarkkaan tietoa, miten se on niin kuin kehitelty, koska se on tällainen heidän oma salainen patenttiinsa ja heistä jaa sitä syvällisempää tietoa siitä, mutta se on kansainvälisesti palkittu innovaatio ja huomannut, että siitä on tullut aika paljon niin kuin jo kuluttajamarkkinoillekin tarjolle, että osat on huomannut sen pakkauksen niin kuin monikäyttöisyyden. Ja siinä on tosi paljon esimerkiksi erilaisia värivariaatioita, jolloin siihen saadaan sitä omaa luukkia aikaiseksi siihen pakkaukseen. Siinä on sellainen jännä pinta tässä Sulapakin pakkauksessa, tai tässä pakkausmateriaalissa. Siinä on sellaista pientä raetta mukana, ja niitä rakeen värejä voidaan kanssa vaihdella, että esimerkiksi se pakkaus voi olla tuollainen perinteinen tällainen niin kuin valko- tai vaaleapohjainen ratkaisu, jos on mukana vaikka ruskeata kidettä, jolloin se tuo siihen se omanlaisen luukin siihen pakkaukseen jo itsestään mukaan, ja siihen pystyy myös painattamaan siihen pakkausmateriaaliin. Saatko Virpi sitä esitystä jaettua? Se jako ei näy täällä ihmiselle, niin vähän valasis. Hetkinen, ihan pieni, mä oon tuossa väärässä näkymässä vielä. Eli lähdetään tuolta. Joo, eli sä voit kelailla tästä suoraan alaspäin, kun mä oon höpissyt tässä välillä kaikkea. Eli tässä on nyt just tämä, mitä mä esitin, tällaista niin kuin perinteinen lasinen pakkausratkaisu, ja sitten tässä on vieressä tällainen pahvinen tai kartonkinen kuori, mikä tuodaan sille pakkaukselle mukaan. Mutta aina ei niin tarvitse miettiä sitä pakkausta siltä kantilta, että sulla on pakko olla tuollainen niin perinteinen tavallaan laatikko, mihin sä sen pakkauksen itsessään asetat, vaan se pakkaus voi olla toi tuote itsessänsä. Eli jos on mietitty hyvin se, että miten se on pakattu se itse tuote, niin siinä voi olla suoraan jo niin kuin se viesti ja se fiilis, mitä halutaan hakea. Eli tällöin tietenkin, jos halutaan kustannussäästöjä, niin silloin siitä lähtee se yksi välivaihe pois. Tietysti niin kuin aina näissä pakkauksissa, niin näissä on sellainen, niin kuin, kun lähdetään suunnittelemaan pakkausta, niin aina mietitään, että sen pakkauksen pitäisi kertoa joku tarina, niin silloin kun käytetään tällaista perinteistä kartonkipakkausta, niin silloin siihen saadaan aikaiseksi tällaista niin kuin kerroksellisuutta, ja sitä pakkausta voidaan lähteä suunnittelemaan niin, että se päällipuoli voi olla hyvinkin yksinkertainen, ja sitten kun sä avaat sen pakkauksen, niin sieltä tulee joku tarina tai efekti mukaan, jolloin siihen saadaan sellaista niin kuin tarinan omaisuutta. Hyvänä esimerkkinä on tuossa noin, me suunniteltiin just tällaiselle hunajafarmille tällainen pakkaus, jossa itse se purkki on nimenomaan tällaisen Sulapakin pakkaukseen laitettu, eli se hunaja on siellä Sulapakin pakkauksessa, ja tämä päällikuori on hyvin yksinkertainen, siinä on tällainen pelkistetty mehiläisen kuva, mutta sitten kun sä avaat sen, niin sieltä paljastuu
sieltä pakkauksen sisältä tällaista niin kuin hunajakenno grafiikkaa, ja sitten kun saatat vielä sen purkin pois sieltä pakkauksesta, niin siellä pohjalla on sitten tällainen niin kuin personoitu viesti vielä, eli siinä on niin kuin monta kulmaa, miten aina tuollaista voidaan lähteä rakentamaan. Sitten jos sä laitat, Virpi, sen seuraavan slaidin, niin siinä käy vähän ilmi sulapakin rakennetta, mihin mä tuossa viittasin, eli siinä näkyy tuollaisessa, niin kuin tuossa itse jo tuossa kansiratkaisussa, niin siinä on tuollaista niin kuin kidettä mukana, jolloin se luo oman persoonan sille pakkaukselle ja saadaan hyvin tällainen luonnonläheinen fiilis aikaiseksi. Sitten sä voit kelata seuraavaan slaidin vaan, niin päästään kanssa eteenpäin. Sitten tuossa, missä mä aluksi jo puhuinkin tuosta niin kuin pakkauksen tällaista niin kuin kustannustehokkuudesta, niin sen pakkauksen ei aina tarvitse maksaa niin kuin maltaita, jos on hyvin suunniteltu. Eli tällaisilla niin kuin persoonallisilla ratkaisuilla, kuten erilaisilla vaikka kääreillä tai labeleillä, saadaan luotua sille pakkaukselle uniikki ilme. Et jos nyt esimerkiksi ajattelee tätä lasipakkausta, minkä mä tässä niin kuin näytin, niin tämä on tällainen hyvin pelkistetty, simppeli pakkaus. Niin kuin aika yleisesti on tämän tyyliset pakkaukset. Mutta sitten jos me tuodaan tähän esimerkiksi, ajatellaan, että näitä haluaisi hommata tällaisia täysin blankkoja lasipurkkeja itselleen, koska usein se, niin kuin, mitä enemmän näitä ottaa, niin sen edullisemmaksi se aina tulee. Me hinnoitellaan aina kaikki paino- ja pakkausmateriaalit niin kuin sen määrän mukaan, ja siitä lasketaan sitten se kokonaishinta, mitä ne tulee kustantaa. Mutta jos olisi pelkkää vaikka blankkoja pakkauksia, niin jos me tuodaan tähän niin kuin joku simppeli tällainen niin kuin labeli mukaan, mä nyt mallaan tästä tällaisen paperinpalan tuohon noin niin kuin labelin malliksi, näin, niin me saadaan siihen pakkaukseen jo heti niin kuin sellaista omaa persoonaa, ja me voidaan painattaa tuohon pieneen labeliin sen brändin mukainen viesti. Eli hyvin pienillä asioilla pystyy vaikuttamaan siihen, miltä se pakkaus näyttää ja miltä se tuntuu. Niin kuin, jos puhutaan tästä suunnittelupuolesta, niin yksi sellainen niin kuin tärkeä asia, mitä kannattaa aina pohtia pakkaussuunnittelussa, on se, että kenelle se tuote on suunnattu ja miksi se niin kuin kohderyhmän ihminen haluaa ostaa just sen sun tuotteen. Eli ne on ne pääpointit, mitä niissä aina on hyvä pohtia. Ja sitten taas kääntöpuolella yksi tällaista suurimmista virheistä on pakkaussuunnittelussa on se, että siihen itse pakkaukseen niin kuin halutaan ja pyritään tuomaan mahdollisimman monta viestiä. Tässäkin nyt esimerkiksi tämä, mikä tässä on esillä, tämä slaidi, niin tämä on tosi kiva, kun tässä on niin kuin ratkaistu se niin, että se pääviesti näkyy tuolla vähän niin kuin oikeassa kulmassa, eli se tuotteen nimi ja ehkä kerrottu vähän siitä tuotteesta, että mikä tämä on. Että tässä on kyseessä vaikka luonnonmukainen saippua, jne. Ja sitten se tuotteen tekijä on kumminkin halunnut, että hei, mä haluan kertoa vähän enemmän niin kuin tarinaa tämän tuotteen takana. Mutta jos oltaisiin tuotu tuohon päällikanteen, niin siitä olisi tullut tosi sekava ja sitten olisi ehkä vaikea niin kuin hahmottaa, että mikä juttu tämä on, koska siinä olisi niin monta elementtiä ja ihminen on sellainen olio, että se omaksuu maksimissaan 3 asiaa kerralla. Eli siitä on hyvä niin kuin miettiä niin kuin suunnittelun lähtökohtana aina se, että mitkä on 3 tärkeintä asiaa, mitä mä haluan kertoa siinä mun pakkauksessani. Eikä niin, että tässä on näyttävää kaikki mahdollinen.
pakkauksessa on usein niin kuin, varsinkin tällaisissa kosmetiikkapakkauksissa niin tiettyjä lainmukaisuuksia, mitä siellä pitää olla, mutta se ei tarkoita sitä, että ne tarvitsee tuoda sinne päällikanteen kaikki kerralla näkyviin, vaan ne voidaan tuoda esimerkiksi sen pakkauksen sisälle. Niin kuin tässä tapauksessa on tehty tietynlainen tarina tuonne kääreen sisälle ja se luo siihen persoonaa ja se ehkä niin kuin parhaassa tapauksessa voi jopa niin kuin nostaa sen kuluttajan silmissä sen tuotteen niin kuin arvoa. Eli pääpiirteissänsä niin kuin se pakkauksen ulkoasu pitäisi olla aina niin kuin suunniteltu niin, että se on riittävän helppo ymmärtää ja sitten tulee se pääviesti riittävän selkeästi aina esille. Eli kaikessa suunnittelussa niin kannattaa aina miettiä asiaa niin, että vaikka se tuotteen pinta-ala kasvaisi, niin ei kannata tuoda siihen kaikkea mahdollista mukaan, vaan enemmänkin niin kuin siltä kantilta, että vähemmän on enemmän. Silloin ne pienetkin asiat pääsee loistamaan siinä pakkauksessa. Ja esimerkiksi jos ajatellaan vaikka, että mietitään pakkauksen vaikka väriä, jos halutaan, mennään tällainen niin kuin hyvin yleiseen väriin, vaikka nyt luonnon kosmetiikassa, niin se voi ajatella, että siinä on jotain vihreätä mukana. Eli jos se pakkaus nyt olisi vaikka vihreä, niin silloin siihen ei kannata välttämättä sekoittaa kaikkea mahdollista mukaan, vaan miettiä se niin, että se on hyvin tällainen niin kuin kliini ja harmoninen ja antaa niille asioille tilaa siinä pakkauksessa. Ja ylipäätään niin kun puhutaan näistä niin kuin pakkauksista ja pakkaussuunnittelusta, niin monet ajattelee sen niin, että sillä pakkauksen ulkoasulla ei nyt välttämättä ole merkitystä. Tai se pakkaus itsessään ei ole niin kuin tärkeä asiana, mutta sen pakkauksen tehtävä on paljon muutakin kuin olla pelkkä sellainen niin kuin suoja sille tai tälle tuotteelle. Eli sitä pitää ajatella niin kuin osana sitä tuotetta. Ja tällainen hyvin suunniteltu pakkaus, niin se myös laskee niitä kustannuksia ihan silläkin, että jos on mietitty tarkasti, niin siinä on huomioitu erilaiset niin kuin logistiset asiat, esimerkiksi minkä muotoinen se pakkaus on, koska nämä niin kuin lopulliset pakkaukset pakataan sellaisiin niin kuin lavoihin, millä ne sitten toimitetaan eri paikkoihin, niin niillä kaikilla pakkauksen mitoilla ja muodoilla on hyvin suuri merkitys siitä, että miten se niin kuin kokonaiskustannus jakautuu. Sä voit vielä laittaa sen, oliko siinä vielä yksi slaidi? Joo. Eli tässä nyt käy hyvin mun mielestä ilmi se, että kuinka tällaisilla niin kuin yksinkertaisilla asioilla saadaan hyvin tällainen niin kuin harmoninen pakkaus. Ja sitten jos siihen halutaan tuoda sellaista niin kuin käsityön leimaa, niin siihen nyt voi
esimerkiksi ajatella erilaisia vaihtoehtoja, vaikka hyvin usein tällaisissa niin kuin pientuotannoissa niin käytetään nyt vaikka juuttinarua, jolloin siihen saadaan sellaista niin kuin maanläheisyyttä mukaan. Siinä nyt tällaista pääpiirteissänsä poikkileikkaus tästä pakkaussuunnittelusta. Nyt mä toivoisin, että esitätte vaan kysymyksiä, niin mä voin kertoa sitten tarkemmin vastauksia kaikkiin askarruttaviin kysymyksiin.